Moro, tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon Vellu Saarela, Legendrykkymin perustaja. Tänään alkoi Legend Night -rikkaustapahtuma. Ohjelmassa trampoliinparkissa kovaa sendausta pari tuntia. Sen jälkeen pizzaa ja koko yö. Ja treenejä, battleja, kisailua, urhovitsejä, hyvää meininkiä. Koko yö. Nyt ekaks me lähdetään trampoliinparkkiin. Nähdään siellä. Pow! Lähellä. Jos Viltsu läntää tällä yrityksellä, niin painakaa tykkäystä videolle. Ja se on siinä! Niin, tosi tilanteessa. Tiedätte mitä tehdä nyt siellä kotikatsomoissa kunnolla. Noin. Olavi, kuinka vanha sä oot? 9. Näytä meille tuplapäkki. Mene! Helppo! Legendrykkymin oppilaat tulee ja pistää pommit pöytään. Cheer-tytöt tuli pyytään, että voinko kuvata yhden stuntin heiltä. Yes. Nice. Wow. Yes. Wow, pyöri ylitte. Mitä? Trackin päällä. Että osa oppilaista on siirtynyt tänne gymnast rampoille, eli nyt taitaa olla isoimmat temput kyseessä. Nähdäänkö kuodeja, nähdäänkö triploja. Triplat ei näin oo mitään. Legendin oppilaat sendaa. Mitä tekee Miro? 1, 2 ja 3! Urho on yksi meidän Helsingin oppilaista, joka tuli käymään Legendaisessa Tampereella. Se oli sen eka triplasaidi ikinä. Respect. Kyllä. Oi, kliini kuin mikä. Mikä temppu tulee? Kyllä. Sä please, joku pizzeria, antakaa meille pizzat ensi kerralla ilmaiseksi. Aina me tuetaan lähikotipizzaa ja monta muuta. No niin, viikon luontoääni. Ei siellä kuulunut mitään. Tästä kuullaan niin. Täällä on Miko! Miko! Ai poikia, Yami Tinsu! Yami Tinsu! Täällä on meillä Roope! Lundbergin Roope, soseisten meskari! Ensimmäinen tiimi battle on Neo ja Toivo vastaan Thomas ja Joonas. Paljon. 360! Täyskän! Ja Neo tulee ja sulla on Joonas ja sanoi, nyt tää battle on ihan niinku bangeri. Joonas sanoi. 360 handstand. Nyt! Sieltä Neo ja Toivo ottavat sitten kaikki. Legendrik Helsinki edustus. It's battle!
tekemään ensimmäisen pullinsa permannolla. Samantiestä käytetään ryhmähyökkäyksen battlessa hyödyksi. Otso tulee, ei ole Otso vaan se on Urho, joka tulee Koirapilla. Fiilis kasvaa, jengi on liekeissä. Ja sieltä saapuu Olavi. Nella menee vauhdikkaalla aerialla, jää sinne odottamaan Otson tallattua isoa sainia. Tuo tulee Legendrik Helsinki edustus. Ja Nellahan se sieltä syöksyy, saa uploadit ja villitsee kansaa. Otso on sitä mieltä, että tätä battlea ei tultu häviämään. Me tultiin ottamaan voitto. Ja samaa mieltä on myös Urho, joka syöksyy coinropilla sisään, pistää pari näppiä, antaa vielä vauhdin sieltä suoraan kikka kakkoseen kaverillensa Laurille. Sen mukaan haluaa tehdä jotain isoa. Onko se tuplamäkki? Onko se tuplapulli? Mikä se on? Se on iso tuplapulli! Alkaa laskusta 3, 2, 1, let's battle! Ja synkkä kombolla Neon tiimi sieltä hyvin treenattu. Isoilla arabimäkkäreillä. Ja mitäs mitä? Oo, täällä on harjoiteltu näytelmä. Mitä? Aatami käy pumppaamassa lisää voimaa Olaviin. Ja voittaja tiimi battleissa Legend Knightissa tällä kertaa on 3, 2, 1 aika. Ja voiton vie Neo ja Toivo. Onnittelut.